Arvon rehtori, provosti ja tiedeministeri. Dear Aalto community. Aalto University will turn 10 years old during the forthcoming academic year. A great deal has happened in 10 years. Reform of the university structure, innovations and new beginnings. Launched in China at the beginning of the decade, Aalto on Tracks has led to long-term cooperation there. Dipoli, which was bought from the student union, has become the main building and center of events at the university. And the Helsinki campuses have been centralized in Otaniemi. Ei tämä matka pelkästään helppoa ollut. Aallon alkutaival oli monellakin tapaa jännitteinen. Voisi perustellusti sanoa, että vanhat korkeakoulut eivät vuonna 2010 vielä yhdistyneet muuten kuin brändi ilmeeltään. Tämä piti paikkansa sekä hallinnon tasolla että opiskelijoiden keskuudessa, kun entisten korkeakoulujen ylioppilaskunnat kävivät Aallon ensimmäisenä vuosina omaisuuskiistaa, josta ihan ymmärrettävästi harvemmin on juhlapuheissa puhuttu. Näin jälkikäteen asiaa on enää turha spekuloida. Olennaista on se, että siitä on päästy yli. Aallon henki on levinnyt juhlapuheista ihmisten sydämiin. Aalto är ett unikt universitet på många sätt. Det unika är branschutbudet, att förena teknik, handelsvetenskaper och konst inom ett enda universitet var en modig lösning för 10 år sedan. Lösningen har sedermera burit frukt. Till exempel en levande startup-gemenskap, tvärvetenskapliga forskningsprojekt och 2 riksdagsledamöter med Aalto-bakgrund. Within Finland, Aalto's strength is undoubtedly its agility. We are not weighed down by pointless institutional baggage. If anything, Aalto encourages taking the initiative, breaking down barriers, and rewriting the rules. This was a strong feature of Aalto's last strategy period, crystallized in the phrase game changer. Hopefully, it will be retained in future strategies. Ketteryyttä on myös se, että parhaat ideat otetaan käyttöön riippumatta siitä, kuka ne ääneen lausuu. Aallon käynnissä olevan strategiatyön vahvuutena on ollut ehdottomasti se, että Aalto-yhteisö, opiskelijat mukaan luettuna, on ollut vahvasti työssä mukana. Kiitosta voi antaa esimerkiksi siitä, miten yhteisön sisältä noussut huoli opiskelijoiden kuormituksesta ja yhteisön hyvinvoinnista on otettu huomioon strategian painopisteissä. Delaktigheten stöder även gemenskapens orkande. Orkandet är inte enbart beroende av yttre belastning, utan också inre motivation stöder det. Den inre motivationen uppstår däremot inte genom att befalla, utan genom att vara en meningsfull del av gemenskapen. Olen itse kokenut merkityksellisimmät hetkeni, kun olen päässyt auttamaan jotakuta muuta. Apu on voinut liittyä differentiaaliyhtälöiden ratkaisemiseen tai vaikkapa kengännauhabudjetilla toteutetun speksin yrityssuhteisiin. Ne ovat tilanteita, jotka valaavat uskoa siihen, että minä olen arvokas osa tätä yhteisöä. Että muhun luotetaan juuri sellaisena kuin olen, kaikki ne vikoinenikin.
En toisaalta itse seisoisi tässä, jos mua ei olisi monia kertoja autettu. Tärkeintä, mitä Aalto yhteisölleen tarjoaa, ei ole tilat, valmis opintosuunnitelma tai näyttävät tutkintotodistukset. Tärkeintä on se, että Aalto voi toimia yhteisön jäsenille alustana ja mahdollistajana. Juuri niistä epätyypillisistä ainekokonaisuuksista, vapaaehtoistoiminnasta ja monialaisesta yhteistyöstä syntyvät ne villeimmät innovaatiot. Aallolla on myös tärkeä tehtävä näyttää suomalaisessa yliopistokentässä esimerkkiä muille. Luottamusta opiskelijoihin ja valinnanvapautta voidaan ruokkia yliopisto- ja korkeakoulurajojen yli. Viime vuosina käynnissä olleen opetus- ja kulttuuriministeriön visiotyö 2030. Yksi keskeisimmistä tuloksista oli se, että tarvitsemme enemmän yliopistojen välistä yhteistyötä. Sen sijaan, että jokaista ainetta koulutetaan omassa yliopistossa, voimme saavuttaa paljon enemmän keskittymällä kunkin yliopiston vahvuusalueisiin ja avaamalla opetusta muille. Alustamaiseksi korkeakoulutukseksi kutsuttu ilmiö tarkoittaa sitä, että jokaisen yliopiston ei ole pakko olla itsenäinen täyden palvelun tavaratalo. Opiskelija voisi sen sijaan opiskella joustavasti ristiin tasokkaimmat kurssit sieltä, mistä itse haluaa. Jotta edellä mainittuun visioon voidaan päästä, tarvitaan vielä paljon korkeakoulujen tietojärjestelmien rajapintojen avaamista ja toimintaan kannustavaa julkista rahoitusta. Valtakunnallinen FITEC-yhteistyö on tässä tienraivaaja. Elinkeinoelämän tarpeisiin vastataan parhaiten joustavalla kansallisella yhteistyöllä. On akuutein koulutustarve sitten PK-seudulla, Varsinais-Suomessa tai jossain muualla. Yliopistot eivät voi olla enää yhteen aikaan ja paikkaan sidottuja monoliitteja, vaan kansallisia ja kansainvälisiä verkostoja. However, today we are not celebrating the end of a university year, but the beginning of a new one. How does Aalto's future look? Has a gamified indicator on student well-being been built into every course? Are AI educational psychologists on hand to provide 24/7 advice and support? Does an Esa Saarinen hologram provide inspiration to learners from across the country? From Otaniemi to Mikkeli, and Lappeenranta to Rovaniemi. Our future could be all of these, but the Aalto spirit is not about giving a ready answer from this podium. The answer to this can be found in the community. It can be found in every student, lecturer, professor, and member of Aalto. It can be found in all of you. I wish you a great start to the anniversary year and Aalto Day 1.